Moi sulle ja tervetuloa katsoa uutta videoa. Nyt on meikäläisen yksi tämän vuoden kohokohti. Ollaan Inarijärvellä melomassa. Lähdin hetki sitten tuosta Partakosta liikkeelle ja Partakko sijaitsee tuossa Sevettijärvelle vievän tien ehkä puolivälissä. Ja nyt on kartalle piirretty vähän reilu 100 kilometrin lenkki tuonne Kyynelvuonolle, Suolisvuonolle ja Suolisjärvelle ja sinne päin. Ja tarkoitus olisi tässä muutama päivä neloskella itsekseen ja kalastella ja tälleen. Niin ei ole mitään semmoisia päiväsuunnitelmia tänäänkin. Veikkaan, että aika nopeasti laitetaan leiri pystyy, kello nimittäin kohta 7 jo. Ja lähdin toista vuorokautta sitten liikkeelle työpäivän jälkeen Helsingistä sähköautolla kanoottikatolla. Niin tässä on matkaa jonkun verran jo takana. Siinä mielessä kaipaa ehkä kroppa pientä lepoa, mutta hoidetaan se alta ja sitten huomenna sitten vähän pidempää etappia tolleen, mutta sydämellisesti tervetuloa jokaiselle. Ja jos tää on sulle uusi video, niin laitapa tosta kanava tilaukseen, niin saat aina ilmoituksen uusista videoista, kun tänne kanavalle sellaisia tulee. Lähdetään tästä melomaan. Kokeillaan tällaisella kelluvalla vaapulla. Kirkasvetinen järvi, puhdas järvi. Ja tässäkin näkyy pohja asti. On kyllä silleen kivaa vuoden aikaa olla Lapissa, kun ei tarvitse kelloa katsoa. Ja luvattu hyvää säätä suurin piirtein koko reissu ajaksi. Ei ole silleen mitään väliä. Moneltako sitä herää ja moneltako sitä saapuu leiri esimerkiksi tänäänkin, niin tässä kattelin kelloa, että se on kuitenkin 7, niin että pitäisikö ruveta miettimään leiripaikkaa, mutta toisaalta mikäs tässä on meloissa? Kaunis ilta ja aika tyyntä ja aika lämmintä ennen kaikkea. En nyt ehkä vaan kerta kaikkiaan voi vastustaa tätä paikkaa. Olisi voinut ihan yhtä hyvin meloakin vielä, mutta löytyy kyllä niin hieno paikka. Tuli sitten tähän mokattua tässä kamojen pakkauksessa näköjään. Mulla oli sellainen ajatus, että mä otan sekä riippumaton että teltan mukaan, että pystyn vähän tilanteen mukaan sitten valitsemaan majoitteen, kun on kerran kanootin liikkeellä, niin kanoottiin voi ottaa mukaan tuollaisia kaikkia ekstra juttuja, mutta mä unohdin ilmatäytteisen makualusta kokonaan. Ja se tarkoittaa A sitä, että mä en pysty käyttämään tätä Amokin riipparia, tää ei toimi ilman sitä. Ja sitten B, mulla on vaan toi aika ohkainen solumuovialusta mukana ja toi harmi homma.
olen tässä pitkin iltaa kuunnellut, kun tuossa vastarannalla kuuluu vähän niin kuin suden ulvontaa, mutta sitten kuitenkin kuulostaa silleen vähän koiralta tai semmoiselta niin kuin mun mielestä vähän joltain haskilta, mutta tuossa vastarannalla niin se on saari. Sen takia mä ihmettelen. Sitten toisaalta mä en ole nähnyt niin kuin mitään. Silleen liikettä, aika pieni saari kuitenkin, että ei ole mikään kauhean Tää on nyt silleen, että se... Mutta en nyt usko, että sinne sutta niin kuin eksyisi. En tiedä, osaako sudet uida, mutta koirakaan, niin Ja sitten jos se olisi koira tai useampi koira, itse asiassa kyllä se mun mielestä kuulostaa, että siellä olisi ainakin silleen pari eläintä, niin kuka antaisi sitten koiriensa ulvoa tolleen noin yhtäjaksoisesti. Se on nyt kuulunut tässä ehkä silleen tunnin ajan suurin piirtein. Hetken vielä ajattelin lukasta tätä kirjaa, itse asiassa aika aiheeseen sopiva kirja, tämmöinen kuin Tervantuoksuinen lohi, kirjoittaja Raimo O. Kojo. Mä aina ostelin kirppareilta ja tuolta divareista, siellä on yleensä tällaisia vanhoja kirjoja, vanhoja eräkirjoja aika paljon. Niin tää on hauska kirja, tässä on tämmöisiä lyhyitä helposti luettavia tällaisia kalatarinoita nimenomaan täältä pohjoisesta. Taas ne ulvoo tuolla, mitkä lie. Onks toi susi vai onks toi koira? No mut joka tapauksessa niin me nähdään siellä aamupalalla taas ja huomenna melotaan ihan kunnolla tonne, yritetään päästä tonne vuonomaisemiin huomenna. Mulla on yleensä tapana aina tehdä tällainen termosmukillinen kahvia, koska mä tykkään juoda 2 kuppia kahvia aamulla ja sitten tää on kätevä tapa tavallaan, että saa sitten tiskattua ja laitettua keittimen pois ja kaikkea silleen, että jää sitä kahvia kuitenkin vielä se toinenkin kupillinen, niin ei tarvitse keitellä 2 otteeseen. Aika tyyneen keliin herättiin tänäänkin, ettei mitään ongelmaa melomisen suhteen. Vähän viileä kyllä. Kuten tuossa videon alkuanimaatiossakin kävi ilmi, niin tämän videon sponsorina toimii Villivesiä. On hienoa meikäläisellä olla tässä sanan saattajana ja tiedonjakajana ja tosiaan puhumassa lähteistä ja niiden vastuullisesta käyttämisestä. Heillä on tämmönen uusi nettisivusto kuin Löydä lähteelle, jossa on nimenomaan tällaista dokumentaarista sisältöä, ei sinänsä tuotesisältöä, vaan dokumentaarista sisältöä. Siellä on kiehtovia tarinoita ja videoita ja tällaisia niin kuin tietoa lähteistä ja niiden vastuullisesta hyödyntämisestä. Minäpä laitan sen linkin, sen Löydä lähteelle, sen linkin tuonne videon kuvauskenttään tuonne alapuolelle, niin käypä sieltä klikkailemassa. Jos ja kun sinua luontoihmisenä nämä asiat kiinnostaa, niin kannattaa ehdottomasti käydä lukaisemassa.
Mä just tossa hiffasin, että tästä niinku yöttömän yön vaelluksesta on tullut tota jonkunnäköinen tapa, että on nyt neljäs vuosi peräkkäin, kun mä oon niinku juhannuksen tienoilla tota. On ollut pari kertaa Ivalojoella niinku viime vuonnakin ja sitten Kaldoaivessa, että ne on ollut ihan sillä juhannuksena. Mut nyt ollaan viikko ennen juhannusta ja tota aurinko laskee seuraava kerran 24. päivä heinäkuuta, eli puolentoista kuukauden päästä, niin tota mä suosittelen kyllä tätä vuoden aikaa Lapin vaellukselle siinä mielessä, että tässä jollain lailla aika pysähtyy ihan totaalisesti, koska kellonajalla ei ole mitään väliä. Se aurinko on suurin piirtein samalla korkeudella, pyörii vaan tuossa ympäri. Että ei ole sellaista, että jos joskus on sellaista vähän stressiä, että pitää päästä leiriin ennen kuin aurinko laskee, että saadaan ruuat tehtyä teltta pystyä ennen kuin on pimeätä, niin nyt ei ole kyllä sitä hommaa tässä. Ja voi elää silleen tosi vapaasti ja silleen lähestulkoon katsomatta kelloon, kun ei ole mitään merkitystä millään. Niin. Mulla kävi kyllä sika hyvä tuuri näiden kelien kanssa. Että vielä muutama päivä sitten täällä oli aika viileet kelit, niin nyt upea tota keliä tulossa. Lämmin päivä tänäänkin ihan selvästi. Ja ennen kaikkea ei ole luvattu kovia tuulia, koska tänne lähtiessä niin se pitää aina ottaa huomioon, että sitten kun täällä tuulee kovaa, niin mä jostain luin, että pahimmillaan niin inarin selillä saattaa olla 2-metriset aallot. Niin tänne ei ole mitään asiaa, jos on kova tuuli, niin kanootilla. Mennään vähän tästä ulos ja laitetaan uistin pyytämään sen jälkeen. Harmi, kun mä en muista ollenkaan, missä täällä päin mä oon ollut joskus teini-ikäisenä, ehkä 13-14-vuotiaana. Meillä oli sellainen, mä ennenkin tässä puhunut, kun kävin Lapin vaelluksella yhden porukan kanssa, niin meillä oli joskus sellainen 2 viikon reissu. Meillä oli ensin, mä muistan miten päin se meni, mutta oli viikon vaellus tai 5 päivän tai 6 päivän vaellus, sitten oli päivän tauko ja toinen samanlainen setti perään soutuveneeltä täällä Inarijärvellä. Ne oli jotain isoja soutuveneitä. Meitä oli muistaakseni, olisiko meitä ollut 4 siinä. 3 vai 4 siinä samassa veneessä ja 2 aina souti. Ja yksi suunnisti ja piti perää. Ja olisiko se sitten ollut silleen, että 4 vielä lepäsi siinä, mutta näin se taisi ehkä ollakin. Niin oli kyllä silleen, mä muistan pieniä juttuja, sellaisia yksittäisiä tapahtumia. Muun muassa just se, että saatiin siellä harjuksiin ja tullaan vähän matalempaa kohtaa. Harjuksia sieltä saatiin, oltiin innoissaan tolleen, mutta mä en muista ollakaan, tiedä, että missä päin Inarijärveä oltiin. Tää on kyllä mahtavaa, kun täältä näkyy tää pohja ja kaikki nuo pohjan muodot, isoja kallioita tulee tuolla vastaan välillä. Pieni patukan mittainen tauko tässä jonkun saaren rannassa, en tiedä mikä saari, tai en lähinnä en jaksa katsoa, tarkistaa. Tullaanko Kettuniemeen, jossa on siinä on ainakin tämmönen varaustupa ja joku sauna. Ja en tiedä onko ihan niin kuin autiotupakin, mutta sitten on seuraava autiotupa Pisterissä. Tästä muutama kilometri, mutta tosiaan tossa on tämmönen varaustupa. Tälleen, mutta mä veikkaan, että mä jätän kyllä nuo tuvat kaikki väliin tällä reissulla, koska ei ole mitään tarvetta kamojen kuivaamiselle tai semmoselle, niin se menee ihan en mä tarvi tommosia palveluita. Niin. Ihan uskomattoman puhdasta tää vesi. Thank you.
tätä on nyt tullut vedettyä 10 kilometriä perässä, niin eikä mitään ole tapahtunut, niin kokeillaan vähän jotain muuta. Oranssia, jos tää nyt houkuttelisi enemmän. Niin enemmän ne on panostanut tuohon niinku heittojuttuihin. Nyt on lippaa jos jonkin näköistä ja tolleen, mutta kertaakaan ei ole jäänyt pohjaan kiinni vaapu, mikä on sinänsä hyvä asia, mutta kertoo myös toisaalta siitä, että ei olla ihan pohjan tuntumassa kalastettu. Tämä Inarijärvihän on itse asiassa ollut aikoinaan vuono kokonaisuudessaan. Ja jos mä nyt oikein muistan, niin joskus jääkauden jälkeen tai jääkauden aikoihin maan kohoamisen seurauksena sitten tästä on tullutkin järvi. Mutta tämä on Suomen 3. suurin järvi ja eli mä nyt täysin väärin muistan, niin tämä on maailman toiseksi suuri järvi, joka on napapiiri pohjoispuolella. Ja varmaan en nyt ole varma, mutta veikkaisin, että se suurin on Kanadassa, mutta olisiko Bear Lake, en tiedä. Tarkistakaa faktat Googlesta, mutta niin mä oon ymmärtänyt, että tää on tosiaan toiseksi suuri järvi napapiirin pohjoispuolella. Mut nyt kun ollaan matkalla tonne Kyynelvuonolle ja sitten Suolisvuonolle, niin nekin on aika poikkeuksellisia paikkoja. Ne on tällaisia niin sisävesivuonoja. Mua jotenkin rupes kiehtoon ne tosi paljon kartalla, kun mä rupesin kattoo mihin mä tänne tulisin, niin sitten kohtalaisen tietämättömänä niistä paikoista silleen etukäteen, niin mä vaan ihan siis kartan perusteella päätin, että mä haluun tonne. Sen verran hieno paikka, että pistän tähän ihan lyhyen tauon. En kuitenkaan vielä ehkä lounasta jaksa tehdä, mutta jotenkin tää paikka vaan kutsu pysähtymään. Käypä tossa heittämässä kepilliset, niin kuin sanotaan. Niin äsken oli nähdäkseni koko reissun niin pisimmän tommosen selän ylitys, niin kuin näkyy selän takana, niin pari kilsaa, eikä siis edes varsinaisesti mikään sinänsä kovin iso selkä, mutta verrat tässä niin kuin Inarin mittakaavassa kuitenkin parisen kilometriä. Vähän suunnittelin, että mä olisin mennyt tuonne Pisteriin täksyöksi tai sinne suuntaan, mutta sitten tässä oli tämmöinen kuin Marjasaaret, niin näyttää sen verran kivalta paikalta, että mä käyn katsoa, jos laittaisi tähän teltan pystyyn. Se on kuitenkin melottu 16 kilometriä tänään, niin kyllä se alkaa riittää ja kerkeä sitten kalastelemaan. Kyllähän löytyi taas hieno leiripaikka täksillaksi, ollaan tämmöisen
voi sanoa niinku Kallioniemen. Kallioniemellä tässä on tota jyrkänteitä alas molemmille puolille ja sitten päädystä pääsee vaikka uimaan jos haluaa ja kanootti on tossa kivasti lahdepohjukassa ja teltan laitoon just pystyy ja laitan vähän tota tuonne ylös vähän keittiötäkin aloin mallailemaan, niin tota aletaan tässä seuraavaksi varmaan laittaa sapuskaa kelloa sen verran jo, että alkaa ihan hiukoon. Niin tota, pientä tuommoista pilviharsoa, vähän jopa tuommoista, ehkä jopa sadepilven näköistä tuolta toisessa suunnassa. Mutta tota, mun mielestä ei ole kyllä, tai ei olekaan tota luvattu sadetta, mutta saa nähdä miten käy. Mutta tota, niin, ainakin lämpötila vähän droppaa tässä, kun tulee pilviin, niin sen kyllä huomaa selvästi, että et porottaa tosi kuumasti tuo aurinko silloin se porottaa, mutta sitten saman tien kyllä laskee, tota, laskee lämpötila, kun se lakkaa porottamista. Soritson akkeja. Valmis riisiä. Kippistä vaan. Ehkä ne kaikkein uhkaavimmat pilvetkin tuosta väistyy. On hyvä. Kylläpä maistuu ruokaa. Mä ensin vähän mietin, että mä olisin tota venytellyt kroppaa tässä, mutta täytyy ehkä odottaa, että vähän ruoka laskeutuu. Tuli sen verran tanakasti syötyä. Tuntuu, että vähän tätä. Mä olen melonut pelkästään itse asiassa nyt istualta ja kokeillut luontaisestikin. Aika useinhan mä melon polvilteen. Niin tota, mä oon vähän niin kuin ärsyttänytkin se, että kun mä oon niin tottunut siihen polvimelontaan, että mä en niin kuin enää. Tuntuu, että mä en ole osannut enää niin kuin edes meloa istualta, että se, mä en saa siihen silleen poveriin. Sitten mä ajattelin, että mä nyt kokeilen tällä reissulla, kun on ollut niin tuuletontakin tossa, että ei ole tarvinnut siis polvimelontaa tehdä sen takia, että olisi niin kuin jotenkin joutunut tuota vetämään ihan kunnolla ja ottamaan aaltoja vastaan tai tollaista, niin kuin mihin se polvimelonta-asento on hyvä. Mutta nyt on melonut pelkästään istuolta ja tuntuu, että vähän silleen selkä. No ehkä se johtuu tosta, että ei ole makualustaa mukana myöskin, mutta mut joo, venytellään sitten jossain vaiheessa. Nyt on tota ruokalevoaika. Kyllä mä tossa melois myös mietin kauheasti sitäkin, tai veetiin mietin, tota, että tuli vähän ikävä taas veetiin, kun oltiin siellä Joutenvedellä ja oli niin mahtava reissu. Ja sitten mä jotenkin olisin halunnut, että veetikin olisi täällä, mutta mutta kun veetilläkin on muutakin tekemistä, se on nyt muun muassa kesätöissä tämän koko kesäkuun sen loppukouluun, niin se meni heti maanantaina tota mäkkäriin kesätöihin ja se on siellä kesäkuun kokonaan ja tota, mä oon nyt sitten täällä yksin, mutta kyllä mä oon silleen niin kuin vähän miettinyt ja päättänyt, että tota, et kun se kerran tykkää näistä reissuista niin paljon, niin tota, tehdään näitä vaan niin paljon kuin tässä nyt niin kuin ikinä pystyy. Niin tota. Mutta meillähän on heinäkuussa sitten yksi viikko taas mennään Lappiin Veetin kanssa. Todennäköisesti Posion suunnalla, niin tota, että on meillä tulosreissuja. Mutta tota, sitten tota, vaikka mä tykkään yksin niin retkellä, niin sitten mulla tulee aina silleen mieleen, että tota, jossain vaiheessa reissu aika vahvana, että tota, et olisipa Veeti täällä. Mutta tota, terveisiä vaan Veeti sulle sinne. Katot tätä videoa kuitenkin. Veeti on aina, tota, aina kun mä julkaisen uuden videon, niin Veeti on varmaan ensimmäinen, joka aina sen katsoo. Se tykkää myös katsoa näitä videoita paljon. Niin. Ja katsoo paljon muutakin noita retki sisältöä YouTubesta ja metallietsintä noita kanavia, kalastusta. Eilen tuossa kamoin välppäsin tuossa teltassa tota illalla ja nauraskelin oikein, kun mulla oli tämmönen tota,
toppatakki mukana ja sitten mä silleen, että mitä tällä tekee, mutta ei naurata enää. Täällä tuli aika viileä kuitenkin tossa. Heitteli virveliä pitkään aikaa tossa ja pelkkä tommonen paita päällä, niin sitten hainpa takin päälle. Nukuin 8 tänä aamuna, että aika hyvä työ, mutta oli kyllä vähän univelkaakin. Edellinen yö oli vähän huonoa siellä. Nukuin itse asiassa autossa. Autossa tuo Tervolassa jossain huoltoaseman pihalla nukuin ja jatkoin sitä aamumatkaa. Niin ei varmaan montaa tuntia kyllä tullut nukuttua. Mutta ei tässä sen kummempiin. Niin meikäläinen hörppii tämän tölkin tästä tyhjäksi ja meidän tuonne vähäksi aikaa lukea tuonne telttaan ja rupeaa nukkuun. Niin mutta me nähdään sitten aamulla taas. Tulee hieno seikkailun täyteinen päivä taas huomenna. Hyvää yötä. Onneksi viimeinen tuuli kautta myrsky on nyt poissa. Ihan täysin tyyni aamuja. Niin se vaan voi keli muuttuu yhtäkkiä ihan toisenlaiseksi. Tuli aivan puskista tämmönen kauhea tuuli. Oli hetken jo tossa kerinnyt ehkä nukkuukin ja sit yhtäkkiä alkoi paukkuu ja kattila tippui tuolla maahan ja kauhea kolina kuului. Ihan peilikirkas Inarijärven pinta ja aurinko paistaa ja kello on jotain 8:15. Ja mä laitoin aurinkopaneelitkin tuohon vähäksi aikaa tai pariksi tunniksi, mitä mä nyt tässä on tässä aamulla. Niin jonkun verran kuitenkin mulla on tommonen iso virtapankki, niin se kuitenkin dronen akkuja kun latailee, niin virtaa kuluu aika paljon ja mä kuvaan aika paljon kuitenkin dronella. Niin joo, ei tässä muu auta kuin kahvin keittoa. Kananmunia ja pekonia aamiaiseksi. Se oli hieno yöpaikka. Ei näitä maisemia voi kuin ihailla. Tätä järven tyyneyttä ja hiljaisuutta. Laitetaan taas vehkeet pyytämään. Taas vähän liakaa. Mulla on kerran käynyt tolleen, kun mä laitan siiman tai avaan ton puolan ja annan siiman kelautuun.
Se on vähän tuo jalan alla toi virppa, niin sit kun se unohtuu sinne, niin tätä. Sitten tota onkin kiireiset paikat, kun on siima loppu ja suoraan tulee tota äkkipysähdys. Vähän matala kohta, pitäisiköhän toi ottaa toi uisti tosta ylös. Tää on tosiaan jännä tää järvi siinä mielessä, kun tää on niin kirkasta ja puhdasta tää vesi, niin tää niinku tavallaan, että matalaa, niin se ei silleen haittaa, koska polarisoiduilla aurinkolasilla niin näkee tätä. Aika pitkällekin pystyy ennustelemaan noita veden pinnan alaisia kiviä, mikä on tota aika kiva juttu, koska aika usein tota tämmöisen humuspitoisilla järvillä ja tolleen, niin saattaa tietyissä paikoissa, esimerkiksi Kukkijärvellä, niin tota tulee sellaisia ylläristemuja, mitkä sitten kosahtaa, ja sitten se on tota se kuulostaa harmittomalta, mutta sitten kun saat kanootin sinne tota kiven päälle keikkumaan silleen pahasti, niin tota se saattaa mennä ympäri se kanootin aika helposti. Tulin tähän rantaan, kaivan tosta kuivapuun täältä kassista tota. Sen takia se on täällä mukana, niin tota on vähän silleen arveluttava tota, tai silleen niinku siinä ja siinä arveluttava toi. Menisin kyllä, jos mä olisin jossain tota muualla kuin erämaassa yksin, mutta tota kaivan kuivapuun, mietin vielä hetken. Taas ollaan saaren suojassa ja mä vähän mietin tässä tuota, katon karttaa, jos mä muutakin vähän suunnitelmaa tuota, kierrän tuollaisen ison saaren tuosta toiselta puolelta, koska tuolta niin lounaista painaa aika kova tuuli, niin tuota, mä en ehkä jaksaisi tuulen puolella meloa sitä, mutta mä vähän lasken, että kuinka paljon se tekee lisää matkaa. Mutta tällaisia tuota, suunnitelman muutoksia melonnassa joutuu tekemään koko ajan. Ja pakko sanoa jo tässä vaiheessa, en kyllä suosittele välttämättä aloittelijalle tota, tulla tänne. Mulla ei ole mitään hätää täällä, mutta, tota, mutta jos tuulisi paljon kovempaa, niin kyllä tää saattaisi niinku tulla tiukat paikat, jos on tota, tiukat aikataulut tai muuta. Ja älkää ottaka musta mallia. Mä tosiaan tota, tykkään meloa yksin, mutta tota, luonnollisesti homma on paljon turvallisempaa kaverin kanssa. Puhtaat lähteet ja luonnonvedet ovat herkkiä kokonaisuuksia, joita tulee kaikin tavoin suojella. Meille retkeilijöille lähteet ovat valtava aarre ja puhtaan juomaveden tankkauspaikka retkillämme. Lähteiden luonnontilaa ovat heikentäneet etenkin ojitukset, metsätaloustoimet ja vedenotto. Katso linkki videon kuvauskentästä Villiveden sivustolle ja YouTuben asiantuntijavideoon.
jossa Jari Ilmonen kertoo, miten mittava ja kallis työ ennallistaminen on. Katso myös uusi video Runebergin lähteestä, jossa Ruoveden kunta on tehnyt merkittävän ennallistamistyön. Kiitos. Tuli jo äsken ensimmäinen näköhavainto kalasta, kun jäin tämmöiseen kapeikkoon tätä heittelemään. Ne tuntui ensin, että olisi ollut tärppi. Ja sitten seuraavalla heittokerralla niin tommonen taimen seurasi ihan tähän veneen viereen, mutta ei jättänyt uistimeen kiinni. Luulen, että nyt on se momentum. Nyt jäädään hetkeksi tähän. Taas oli tärppi. Nyt ollaan sille ihan virallisesti tyynen vuonolla. Mulla oli sille alun perin tarkoitus, että mä jään yöksi tähän niinku tyynen vuonon suulle johonkin. Mut sitten mä rupesin vaan miettiä sitä, että jos tulee tässä niinku ongelmia niinku matkan aikana, esimerkiksi huomenna vissiin aika kova tuuli kans, niin mulla tulee vähän tiukka aikataulu. Mulla on sellainen 80 kilometriä vielä kuitenkin taitettavana ja sitten aletaan tavallaan saavuttaa sitä pistettä kohta, ettei voi kääntyä niinku takaisinpäin tai et se ei niinku nopeuta yhtään. Mut niin se pointti oli se, että saatanpa tästä luikauttaa. Kello on 15.50 vasta, ettei tässä ole mitään. Mikäs tässä on meloo? Saatan mennä vähän pidemmälle kuin oli alun perin tarkoitus. Sentään jotain elukoita näkee välillä. Mä ajattelin, että mä melon ja se oli hyvä idea, niin mä vedin vähän pidemmän pätkän, niin mä oon tullut nyt ihan kunnolla tänne syvälle kyynel vuonoon, joka tarkoittaa sitä, että täällä ei enää tuule, niin kuin huomaatte. Huomiseksi on luvattu kovaa tuulta, niin mä ajattelin, että mä tällä vähän niin kuin sitten säästän sen, että mun ei tarvitse tätä. Mä oon täällä kapeilla osuuksilla nyt niin kuin tänään loppumatkan ja huomisen, mutta tässä on sen verran jo mittarissa, että seuraavaksi mä katon vaan leiripaikan ja pistän teltan pystyyn ja ilmeisesti vähän sadettakin luvattu illaksi. Siinä mielessä niin vois tältä päivältä lopetella tätä melomista. Alkoi yhtäkkiä tulee ihan törkeästi ja jäi tiskaamisen kesken ja keitin sammui ja kaikkea. Ja kunnon myräkkä alkoi ihan yhtäkkiä vaan. Siihen täytyy aina kyllä varautua tämän Pohjois-Suomessa, kun on retkeilemässä, että sää voi muuttua ihan hetkenä minä hyvänsä. Ja tosi huonoksi. Onneksi ei olla vesillä tällä hetkellä.
Tulin tänne telttaa viettää iltaa. Tuolla nimittäin tuulee niin paljon, että ei siellä ole järkeä istuskella tuolla tuulessa. Mutta mikäs tässä ollessa? Mulla on tossa yksi olut vielä ja hyvä kirja ja tolleen. Mutta vähän mietityttää toi tarppi, että kestääkö se. Mä löystin kyllä sitä kaikkia naruja pikkasen, että se antaa pikkasen periksi vähän joka suunnasta. Mutta kuitenkin niin saa nähdä. Mutta kuitenkin jätin sen siihen, koska mä ajattelin, että se vähän vaimentaa tuulta, joka tulee tähän telttaan, koska mulla ei ole tästä teltasta silleen kokemusta. Mä en koskaan ollut näin kovissa tuulissa tällä MSR-teltalla, että mitä tää kestää, mutta eiköhän se nyt kestä kuitenkin. Mutta joo, tällainen tilanne tällä kertaa. Niin mä otan tuosta kirjan käteen ja rupean lukemaan ja silleen. Huomenta vaan. Tässä kahvia keittelee ja laskin äsken noit mun ruokia. Ja mä olin laskenut mun iltaruot väärin. Mulla on yksi liian vähän, eli mulla on enää kolmelle illalle sapuskaa. Ja mä en ymmärrä, mun piti mä tarkistin ihan mun listasta, että mä oon suunnitellut kuusi iltaruokaa, ja sitten mä oon kuitenkin täällä 7 iltaa tai niin kuin 8 päivää, niin sitten tai tämmönen suunnitelma on olemassa. Joo. On mulla jotain perunoita tossa ja lettujauhoja ja pari semmoista lämminkuppipussia, että jos ei tule kalaa, niin sitten syödään sit niitä. Täytyy toivoa, että tulisi kalaa nyt. Muutenhan mulle tulee ihan nälkä täällä. Tuosta aina tulee palautetta tuosta veden, että jos mä oon jossain pohjoisessa tai muualla, niin kun mä suodatan aina käy kaiken veden, mitä mä juon tai keitän, koska täällä se saattaa olla vähän osittain jossain mielessä välillä ehkä mahdollisesti vahvasti ehkä turhaa, mutta kaiken varalta. Ja sitten varsinkin virtaavassa vedessä tai tuollaisissa pienissä puroissa, niin kyllä mäkin olen niin kuin juonut sellaisista kirkkaista tunturipuroista, mutta ottanut kuitenkin sitten sen riskin välillä, koska se ei vaadi ihan hirveästi, että siellä yläjuoksulla tai yläpuolella on vaikka, se riittää pienessä purossa kuulemma pieni sammakkokin, joka on kuollut ja alkanut mätäneen siinä purossa, niin riittää sitten saamaan sulle jonkun bakteerin siitä, niin puhumattakaan siitä, jos tämä pororaadosta tai vastaavasta, jos se on sinne kellahtanut sinne veteen. Et kaiken varalta, vaikka ollaan puhtaissa vesissä ja keskellä ei mitään ja tolleen, niin kyllä mä jos multa kysytään, niin mä suosittelen aina veden keittämistä tai filtteröimistä. Toi on aika kätevä toi meikäläisen systeemi, onko se nyt Sawyer vai mikä toi nyt on? Toi itse asiassa eri merkkinen, mutta se on sama kuin Sawyer. Niin ne on tehty sellaiselle pikkaiselle 0,5 litran pussille, mutta mä oon hiffannut, että se kierre käy tuohon tommoseen Ortliipin vesisäkkiin ja siitä juomavesiletku vaan suoraan pulloon. Niin painovoimalla aina aamulla pari pulloa täyteen ja menoksi. Niin aika kätsäsysteemi, että ei niinku silleen vaadi silleen mitään tekemistä siis varsinaisesti. Niin.
No niin, matka jatkuu. Joensuusta lähtee. No ei sentään. Tuli Joensuusta mieleen, että se olisi ehkä sellainen mä en ole oikeasti muuttamassa Helsingistä mihinkään. Mutta tavallaan jos haluaisi muuttaa tätä kaupunkiin, mikä olisi lähellä näitä meikäläisiä aktiviteetteja, esimerkiksi niin retkimelontaa, niin Joensuu voisi olla yksi paikka. Mä ärsyttää se, että Helsinki on niin syrjässä kaikesta tällaisesta kivasta, ja sitten kun lähtee melontaretkelle, niin pitää ajaa toista vuorokautta, että pääsee edes lähtöpaikalle. On se vähän silleen se ei ole ihan reilua mun mielestä. Mutta en mä pysty töitten takia lähteä yhtään mihinkään, enkä mä sais vaimoa mukaankaan jos mä muuttaisin. Et kyllä elämässä on tehtävä kompromisseja. Helsingissä asuminen on yksi niistä. Tein päätöksen, että en mene koskee ylävirtaan, koska sit mä katson karttaa, niin tässä on puolta lyhyempi matka tämmösen maakannaksen yli. Eipä näytä kauhean pahalta toi maastokaan, niin kannetaan mieluummin tästä yli, päästään todennäköisesti paljon nopeammin. Joutuu varmaan kolmessa osassa kantaa tavarat kahdessa osassa ja sit kanootti lopuksi, mutta luulisin, että pääsen paljon helpommalla sillä tavalla. Tekee ihan hyvää itse asiassa tällainen, että vähän jaloille duunia, koska tuntuu, että kun meillä on pitkää matkaa, niin jalat suorastaan niin surkastuu ja tulee kipeäksi ihan vaan käyttämättömyyttään. Tekee hyvää oikeasti. Ei ollut vaikea polku, semmoinen ehkä parisataa metriä. Aurinko paistaa, kaikki on hyvin. No, onpa se tiukassa. Ei olla edes vielä puoles välissä tätä reissua. Tänään ollaan tänään saavutetaan puoli matkaa. Onko ollut hyvä video tähän saakka? Ei muuten itse mitään hajua ikinä silloin kun tekee näitä videoita. Aina tuntuu siltä, että tulee tosi huono video. Joskus ihan viittavaille, että jaksaako alkaa edes editoimaan, mutta sitten kuitenkin. Kyllä siitä leikkauspöydällä aina tehdään ihmeitä sitten. Tai ei nyt ihmeitä, mutta riittävän hyvä. Kokeillaan sitä kalaa taas. Mulla on tuolla muitakin vieheitä, mutta mä nyt kokeilen edelleen tällä kuparisella mepsillä, missä on punaiset pilkut, millä se Eetukin niitä kaloja aina vetelee täältä. Mut nyt mä oon yrittänyt saada kalaa ihan oikeesti. Aika monta kertaa mä en oo edes yrittänyt, mut nyt mulla on kyllä kymmeniä kilometrejä oon vetänyt vaappuu perässä. Eikö se nyt ois oikeus ja kohtuus, että minäkin joskus kalan saisin? Vai eikö niitä helsinkiläisille anneta? Tällainen seuraavaksi.
Se oli hieno heitto. Lipsahti niin sanotusti. Mut mä jätän sen videolle, koska mä näytän... Tykkään näyttää myös virheitä mun videoilla. Se mikä täällä on pistänyt silmään, niin täällä on tosi hienoja ja vanhoja komeita mäntyjä. Paljon niinku tässä rannassakin. Ota kiinni siitä, nyt se seuraa. Nyt me otetaan kala tästä. Nyt on meikäläisellä kala. Yes. Nähti kala. Kaunis. Kyllä sitä saa olla etuoikeutettu, että pääsee tällaisiin paikkoihin. Suurin murhe tällä hetkellä on se, että kaasukeittimestä kuuluu kauhea pöhötys. Ilman sitä, niin oltais täydellisessä rauhassa. Tänään on ollut tosi vaihteleva sää. Aurinko paistaa nyt tällä hetkellä ja sitten taas yhtäkkiä saattaa tullakin ihan kauhea tuulenpuuskoja. Tuulenpuuskoja kylmä ja pilvistä. Mut huomiseksi on luvattu täyttää aurinkoa, eli tulee huomiseksi tulee hieno päivä. Hieno ja lämmin päivä. Tänään vähän viileämpi, eikä ole kyllä tänäänkään kauhean viileä, mutta huomenna pitäisi olla vielä lämpimämpiä. Sitten loppuviikoksi on kai vähän kylmää luvattu, perjantaiksi varsinkin. Tää on kyllä jännä, kun tää vesi on välillä tällä hetkellä ihan turkoosia, niin kuin nyttenkin. Se on jännä, veden väri vaihtelee tässä Tuntuu tavallaan ihan niin kuin laittomalta, niin kuin että on mahdollisuus niin kuin mennä ihan mihin vaan tässä yöpyy. Ja periaatteessa laittaa nuotion ja kaikki. Et se on jotenkin niin hieno asia, että sitä ei ihan silleen niin kuin sisäistäkään. Että varmaan just tommoset saksalaiset ja tommoset on aivan homoilasena, kun täällä saa tehdä sellaista. Nyt on ohjaamo täynnä käsiä Pääsekö just puikkilehti jotenkin täältä tekee? Aika lähelle pääsen ainakin. Nyt tuli ehkä stoppi. Ei se haittaa. Otetaan jalkapatikkaa sitten.
on todella matalaa taaskin. Saa väistellä kiviä kuin koskessa konsanaa. Joku saattaa muistaa, kun me Instagramissa kyselin siitä poroaidasta, niin se on tää. Mä silloin kattelin, että menee joen poikki poroaita, niin kyselin vähän siitä. Ja sitten ei mennyt kauaa, kun joku ties sitten ja vastas mulle, että millainen on. Ja oli jollain videollakin, että pääs näkee sen netistä YouTubesta sitten, minkälainen Pakko sanoa, että on tää nykyään retkeily aika helppoa, kun pystyy helposti kyselemään muilta ihmisiltä kokemuksia, ja sitten on kaiken maailman kepsilaitteet. Mutta ei se mun mielestä tee tästä yhtään sen vähäarvoisempaa tästä nykyajan retkeilystä. Päinvastoin turvallisempaa. Ennenhän tietenkin kuoli ihmisiä paljon enemmän, kuin piti pärjätä jonkun pelkän puukon ja virvelin kanssa tuolla. Niin. Tietenkin kyllä niitä nykyäänkin pelastetaan tuolta, mutta mä väittäisin, että ennen vanhaa ihmiset oli enemmän pulassa kuin nykypäivänä. Aina sitä voidaan romantisoida sitä, että ennen miehet oli rautaa ja bla bla bla, mutta musta se on vähän silleen hohoja. Tai siis oli ne rautaa, mutta on miehet nykyäänkin rautaa. Vähän eri tavalla vaan. Koita liinaa tän ylös, mut sit tossa on heti lisää kiviä vastassa, mut se näyttää ehkä sille vähän helpommalta. Me ollaan päästä läpi, siinä ei ole niin vuolas virta, mut tässä on aika kova virta, niin saa nähdä miten onnistuu. Kokeillaan. Taisi selviytyä suolisvuonalle. Se on tuolla noin.
Se olisi nyt päivän kohokohta. Heitin perunamuussia ja paistoin poissa noin harrit. Laitoin tämmöstä sitruunasuolaa ja sitruunapippua. Siinä olisi, miltä näyttää. Olisiko Helle nyt eräkokkauksia SM-kisasta jotain palkintoa tällä. On hyvä. Todella hyvä. Lämpötila laskee illalla, kun aurinko menee tonne puiden taakse, niin tulee heti kylmä. Mutta oli paha päivä, aikamoista rämpimistä välillä, kun ylitettiin niitä tai kyynelvuonolta mentiin suolisvuonolle, niin niitä koskia ja virtapaikkoja siinä sai tarpoa ihan kunnolla, mutta oli hauska päivä, tosi hauska, ja sitten oli tosi kiva saada se kala ensimmäistä kertaa tällä reissulla, niin ei jääty ihan kalattomaksi. Toivottavasti huomenna tulisi lisää, niin alan ehkä vähän silleen niin kuin ymmärtää pääsemään jyvälle siitä, että ne on tuo matalalla tolleen niin kuin rannoissa. Niin. Kun tuo vaappu ei ole tuottanut kyllä yhtään mitään tuloksia. 60 kilsaa on nyt vetänyt vaappua perässä eikä ole mitään tapahtunut, niin mä veikkaan, että mä teen silleen, että just nimenomaan semmosia hyvännäköisiä paikkoja, niin heitän sitten lippaa sinne. Joo, mä imasen ton mun oluen tosta, hyvin ansaitun oluen. Ja kello on jo 10 illalla, niin alkaa olla niin kylmä, että mä menen varmaan senkin takia tonne telttaan. Ja latailen pikkasen akkuja, kamera-akkuja ja itteeni. Ja sit huomenna matka jatkuu, niin nähdään taas aamupalalla. Tänään vähän tällainen mestareiden aamiainen. Mulla on saksukaa ja sitten riisipuuroa marjoilla jälkkäriksi. Tästä tätä energiaa kuluu, täytyy sanoa tässä melomisessa, kun ei melkein saa syötyä edes niin paljon, mitä pitäisi syödä, jos ei niinku ihan väkisin tunge, koska itse melomiseen menee silleen 2000 kaloria päivässä ja sitten peruskulutus siihen päälle, niin ollaan helposti 4500-5000 kalorissa. Mun aterioissa, kun 3 kertaa päivässä syön plus tossa meloissa jotain pähkinää ja suklaata, niin kyllä siinä saa mättää, jos meinaa sen 4000 kaloria syödä. Ja sit jos ei päivällä syö, mikä on vähän silleen mun ehkä se silleen helmasynti, ettei tuu tarpeeksi syötyä aamulla ja päivällä, niin sit on ihan kiljuva nälkä sit illalla. Ei sekään nyt ihan kiva ole, eikä hyvä. Se huomaa tosta
kun mä oon melonut nyt 6 tai 7 asti, niin energia takaa kyllä niin kuin olemaan aika lopussa siinä. Se vie tästä suunnittamista, että tuli mieleen se, että tämä on kuitenkin Suomen 3. suurin järvi. Ja mä vähän silleen, tuli pikkasen silleen yllätyksenä, kun mä tulin tänne, että kun suunnittelin noita reittejä, niin tottunut tietenkin meloa pienemmille järville, niin tuli sellainen mittakaava harha tavallaan, että sitten kun mä suunnittelin etukäteen sitä reittiä, itse asiassa piirsin ihan GPX-tiedostunteen siitä reitistä, niin sinne tietenkin jää selkien ylityksiä ja tällaisia sinne laitoon järvien tai noita saarten kautta ja tälleen. Mutta sitten paikan päällä niin kun sitten huomasin, että onpa aika pitkiä nämä matkat. Ja jotenkin tuli semmoinen niin kun hassu fiilis, että nyt ollaankin isolla vedellä siis. Että vaikka ei ollakaan tuo varsinaisen Inarijärven puolella edes, mutta on paljon on vettä. Tuuli taas vähän kiusaa. Tulee tuolta lännen suunnasta aikamoista tuulenpuuskaa. Ja vaikka ollaan tässä kuitenkin suojaisella puolella vuonoa, niin on kuitenkin aika isoja lahden pohjukoita, joita ei viitsi ihan jokaista kierteen. Niin sitten tulee aina tuulen kanssa vähän sellaista ongelmaa. Tai ei nyt ongelmaa, mutta matkateko on hitaampaa. Aika hieno mesta. Tulin tähän vaan ihan tuulen suojaa hetkeksi. Pidän pienen tauon tässä, en ehkä välttämättä poistu edes kanalista. On kyllä hieno paikka. Täällä on tosi paljon tällaisia kuvan kauniita spotteja. Tostakin pitää ottaa tätä ihan valokuva. Vanhanaikainen valokuva tosta. Saiskohan tästä kalaa? Vähän semmoinen paikka, että saattaisi harri lymyillä jossain. Siellä meillä on kala. Älä karkaa nyt. Näkyykö kamerassa? Mä olisin voinut kädellä sen napata, mutta lähdinpä kikkailemaan tällä haavilla. Taas kala. Haavi on valmiina onneksi. Nyt ei pitäisi olla, sama virhe ei pitäisi toistua. Tää oli käytännössä ton äskeisen kalan jälkeen, niin olisiko ollut toinen heitto. Ei ole ihan niin iso kuin eilen. Ihan heittämällä kuitenkin mittaa. Mun merkintöjen mukaan 45 senttiä.
tällaiset fileet. Tuolla se vielä ui tuossa parikymmentä minuuttia sitten. Olihan se kieltämättä elämys tällaiselle kaupunkilaispojalle tässä paikassa. Nautti lounaaksi kala, joka sätki 20 minuuttia aikaisemmin tässä samassa Lahden pohjukassa. Muutenkin ihan huikea paikka tääkin. Sanattomaksi suorastaan vetää kulkijan. Nyt jatketaan matkaa. Pikkasen enemmän piti meloa tänään, mutta sitten oli niin houkutteleva tarjous tuli vastaan, niin jäi sitten tähän tämmönen hiekkaranta tai kivi, pientä tuommoista kivisepeliä tai mitä lienee. Jäänpä tähän näin ja tässä on kiva istua iltaa ja just tuossa ihan vähän aikaa sitten aloin haaveilemaan, ihan siis 15 minuuttia sitten. Rupesin miettimään, että tänään pakko päästä kyllä uimaan, että on sen verran ryytynyt ja likainen olo, niin kappas vaan, siinä on meikäläisellä ihan privaatti beachi ja siihen hyvä mennä uimaan sitten. Varmaan teen niin, että menen ensin uimaan ja sitten vasta ruokaa, koska tässä on syöty ihan hyvin. Tänään oli lounas ja poissa paistettua harria ja sitten noita snäkkejä tuossa. Vedelle pitkin matkaa, niin ei ole vielä ihan mikään kiljuvan aika, niin laitetaan teltta pystyy, leiri pystyy, sitten uimaa ja sitten ruoan laittaa. Kylmää on. Oli aika kylmää. Kylmempää itse asiassa kuin mitä mä jotenkin ajattelin. Pistää miettiä sitäkin, että kesäkuussa niin älkää matkiko mua, vaan käyttäkää kuivapukua aina kylmissä vesissä, koska kyllä se on sellainen juttu, että tuossa kun uimarannalla jo henki salpaantuu melkein, kun menee veteen, niin mitä se on sitten tuo keskellä selkää, jos kanootti kaatuu, niin siinä ei ole mitään tehtävissä. Joku ajattelikin, että milloin se sponsoripullo kaivetaan tuolta esiin tuolta hyisestä puhtaasta vedestä ja raikkaana ja kylmänä ja nyt se tapahtuu. Ei pitänyt näin tehdä, mutta ihan läpällä otin yhden pullon mukaan. Mutta ei näistä tuotteista sen enempää, mutta käypä katsoa sitä nettisaittia, mistä oli aikaisemminkin puhe se löydän lähteelle. Mä laitan sen kaikki linkit tuonne videon kuvaukseen, mutta sanotaan nyt tästä vedestäkin vielä sen verran, että tää on lähdevettä ja tässä on kierrätetty muoviin nämä kaikki pullot ja hiilijalanjälki on hyvitetty ja myöskin nämä on kaikki valmistettu uusiutuvalla energialla. On niinku arvot on kondiksessa ja sen vuoksi uskallan näitä tuotteita teillekin suositella. Päivän ruuasta sen verran, että mä teen sienirisottoa. Tää on tehty silleen, että mä laitoin sekoitin risottoriisiä. Sitten mulla oli semmonen valmis vihannes, kuivattui vihanneksi, sellainen skafferimaatista ostettu. Olisiko ollut jotain italian vihanneksia tai jotain, niin niitä pistin tänne. Ja sitten oli
kuivattuja suppilovahveroita, eli tässä on tällainen, niin murskasin yhden kasvisliemikuutioon, eli vaikea nyt näyttää kameralle ehkä, mutta kuitenkin tämmönen niinku valmis setti, ja sit mä ajattelin, että mä laitan kattilaan puoleksi tunniksi kylmää veteen ensin vähän vettymään ennallistumaan, ja sitten sen jälkeen aletaan tekee niinku tekisit risottoa muutenkin. Mulla on pikkasen pekoniivia jäljellä, niin laitan ne tietenkin sinne ja sitten vielä vähän parmesaania, tämmönen pieni pötkö, niin käytetään sekin. Vähän juustoraastetta, tai mitä tää nyt on. Juustosiivuja. Onpa hyvä. Todella hyvä. Ihan siis todella hyvä. Vielä tietoisku koskien astioiden tiskaamista. Siitä on aina hyvä muistuttaa, koska ei ole mitään niin ällättävää, kun saapuu johonkin rantaa kanootilla ja sitten huomata, että siellä on kaurapuurot tai jotkut muut sörsselit siellä rannassa, niin mä kerron lyhyesti, miten minä itse tiskaan. Eli mä käytännössä keitän vettä tästä tiskivettä ja sit mä lähden tiskaamaan tonne kauas rannasta tonne metsän puolelle ja käytännössä mä käytän semmoista siitusammitin biohajoavaa tiskiainetta, mitä voi käyttää hiustapesemiseenkin ainakin valmistajan mukaan. Niin sillä pesen tuolla jorpakossa ja sitten mieluummin huuhteluvedenkin kannan sinne mukaan. Et jos mä oon keittänyt ison kattilallisen vettä, niin sitten sille voi myös huuhdella siellä. Eli imeytetään ne niin kuin pois tuosta rannasta, eikä tuohon tiskata. Varsinkaan tiskata rannassa, mutta mieluummin ei huuhdellakaan siinä. Et se on niin kuin parempi sille vesistölle, että pysyy puhtaana, mutta myöskin sitten on se ihan silleen niin kuin muidenkin huomioimista, että sitten kun tulee seuraavat leiriytyjät samalle paikalle, niin ei ole odota sit ruuat tuossa rannassa. Niin sen halusin vaan sanoa tähän näin. Täällä on kyllä vähän niin kuin tuolla oli tuolla Saimaallakin, niin makeat tällaisia geologisia juttuja. Tässäkin on menee tällainen valkoinen linja tänne. Ja tuossa on tuommoisia varmaan jääkauden aikaisia tuollaisia jutskia. Ja tässä on niin kuin kahta eri kivilaatua tälleen blendattu aika jännällä tavalla ja sitten menee tonne ylös ja jotenkin tosi hienoa tää geologia täällä. Mä en ymmärrä näistä niinku mitään näistä asioista, että jos on joku, joka kattelee tätä videoa ja haluaa kertoa lisää, että mitä tässä niinku on niinku tavallaan tapahtunut, niin ihan mielellään lukisin. Hommahan alkaisi olla hampaidenpesuvaille valmista, eli pikkuhiljaa meikäläisen nukkumaanmeno aika taas käsillä, mutta ja sehän ei mikään kovin myöhäinen aika ole tunnetusti, kun meikäläisestä puhutaan, niin meikäläinen putoaa aina 10 maissa yleensä kotonakin. Mutta joo, enpä sitä hampaidenpesua teille näytä, se on näytetty aika monta kertaa, mutta olipa mukava päivä. Vaikka oli toi melominen sinänsä, niin oli aika tylsää siinä mielessä, että suolisvuono, niin tavallaan aika myös tällaista paahtamista suoraan ränniin, aika leveä ränni. Tuuli haittaa, jos tuulee tuolla, että ei ollut niin silleen mun mielestä kiva kuin kyynelvuono, joka tarjoili sitten yllätyksiä. Että se oli sokkeloinen ja siellä oli kaiken näköistä toimintaa, niin siinä mielessä kyynelvuono ei ole, anteeksi suolisvuono, niin ei ole yhtä silleen niin kuin jänskä, mutta tosi hienot maisemat tietenkin täälläkin, että ei voi valittaa. Ja olipa se fisuki aika kiva homma saada siinä. Ja just hetken aikaisemmin olin miettinyt, että pysähdytään tuohon syömään
pussiruokaa, niin sitten kopsahti Harri uistimeen ja vaihtuikin lennosta sitten ruokalaji ja oli oikein hyvää. Ja kokeilin tuossa äsken vähän saada kalaakin, mutta ei oikein tärpennyt enää, mutta toisaalta ihan hyvä. En maisi, mä olisin sitten, jos olisi tullut sattumalta joku rautu tai joku taimen, niin olisin aamupalaksen syönyt, mutta ihan hyvä kun ei tullut, niin eipähän tarvinnut ottaa turhaa sitten Harria ylös ja päästää takaisin tai jotain, mutta hyvää yötä. Nähdään tuossa kahvipöydässä taas. Huomenta vaan pöytään. Aamupalan laittelua tässä. Ja kello 7.30, heräsin tuossa vähän yli 7. Ihan kiva aamu. Vähän kolea, mutta ihan jeppis. Ei tarvitse takkia käyttää. Tai niin kuin, ei ole ihan niin kylmä kuin jonain toisena päivänä tällä reissulla oli. Tein magnesiumtableteista ja vitamiiniporetabletista tällaisen sotkua, aika jännännäköistä kamaa, mutta ihan hyvän makusta. On pakko painaa pitkään päivään. Matka sen kun jatkuu vaan. Se oli hieno sekin. Leiripaikka. Ei ole huonoja leiripaikkoja täällä ollut, olekaan. Sen takia mä en itse asiassa Mä yleensä merkkailen aina hienoja leiripaikkoja itselle muistiin. Joka semmosia, missä mä oon itse käynyt tai sitten, että mä oon jostain netistä bonglannut. Mut nyt mä en oo merkannut näistä yhtään, koska enkä varsinaisesti anna teillekään vinkkejä, koska tää on niin paljon näitä, että ei sitä tarvi etukäteen pohtia, että mihin sitä menee yöksi. Mä päättää, että nyt mä oon aika puhti ja kello on aika paljon, että tässä seuraavan tunnin, puolen tunnin aikana täytyy löytyä leiripaikka, niin se löytyy takuu varmasti. Että se on kyllä tässä kohteessa hyvä. Täällä toinen toistaan hienompi leiripaikkoja. Tuule! Mut myötä tuuli, eli äsken avitti aika hienosti. Avitti aika hienosti, mentiin aika kovaa äsken. Saa olla varovainen tietenkin, ja sitten kun tullaan tähän rantaan, niin tämä saattaa olla aika matalaa. Sama tilanne kuin eilen, eli käytännössä silloin kun ei ole tällaisia lahden pohjukoita, niin mennään tosi suojaisessa ja tyynessä kelissä. Ja sitten toi lännestä päin sieltä lahden pohjukan suunnasta aina sitten puhaltaa puskasia tuulia. Niin niiden kanssa saa olla tarkkana ja saa vähän punnita sitä, että kuinka läheltä rantoja on pakko kiertää. Eli tulee vähän ylimääräisiä kilometrejä tavallaan, jos on tuulta paljon. Pikkuhiljaa poistutaan tuolta suolisvuonolta ja puuskittaisen tuulen takia mun täytyy vähän karttaa katsoa ja suunnitella reittiä. Siinä tulee muutama tai pari sellaista hiukan isompaa ylitystä, niin ei ole ihan mene sillä reitillä, mitä on alun perin miettinyt. Niin alun perin vähän mietin, että mä olisin mennyt vähän enemmän tonne enempää etelää kohti, mutta enpäs menekään. Tuosta pääsee aika hyvin. Joo. Jatketaan kohta.
Käydään vähän kurkkaa tänne Niemenkärin toiselle puolelle, miltä näyttää. Ei tää tosiaan tää rantoja pitkin meneminenkään helppoa, että sitten alkaa paiskaa sua rantaan, niin käy vähän kattoo miltä toi näyttää toi Niemenkärin takana, koska harkitsen tässä myös nelontapäivän keskeyttämistä, koska tuolla on ihan tätä kunnon tyrskyävät aallot vaahto päätte. Tää on niin sen takia vaikea päätös, koska tästä joku 2 kilometriä noin tonne Kuuvan kanavalle, joka on sitten missä todennäköisesti ei silleen tuule, kun se on niin kapea. Ja sit sen jälkeen koko matka, loppumatka autolle käytännössä menisi sitten tavallaan tuulen suojassa. Tää on nyt tää 2 kilometrin pätkä ja tuolla on tosiaan vaahtopäitä. Kyllähän se oli oikee, ainoa oikea päätös jäädä tähän odottelemaan sään laantumista, paranemista. Ei siinä mitään. Oli vaan sen takia, mainitsinko mä, että mulla oli vaan 2 kilometriä sinne kanavalle, sinne Kuuvan kanavalle. Ja sitten olisi päässyt loppumatkaksi käytännössä tuulelta suojaa. Ja nyt painaa luoteesta aika kovaa tulta ja se on just tässä 2 kilometrin matkalla vaan. Et joskus 2 kilometriäkin on pitkä matka niin tänään, mutta mä oon kyllä aika toiveikas. Kello on onneksi aika vähän, se on vasta tulee vasta 1. Että et jospä se tästä laantuis. Ei tässä muu auta kuin istuskella ja ihmetellä. Mä hetken tosiaan luulin, että tuuli olisi vähän laantunut jo, mutta ei se kyllä. Ehkä se hetkeksi laantukin, mutta edelleen tuuli. Säätiedotusten mukaan tuulee ihan koko päivän, että katsotaan. Kävin tässä vähän kartoittamassa vaihtoehtoisia reittejä, että jos olisi tuosta kantanut kanoottiin parin kannaksen yli ja silleen mennytkin toista reittiin, mutta kyllä se osoittautui aika hankalaksi, ettei ole periaatteessa sellaiset niin kuin kannakset 100 metriä ja 50 metriä vaan, mutta sitten kanootti olisi pitänyt sitten meloa periaatteessa Lahden toiselle puolelle ja se on tässä se suurin pullonkaula, ettei tuo pysty melomaan ei olisi ollut kuin 200 metriä sekään, mutta kun ei tuolla silleen 10 metriäkään oikein viittis meillä ole, niin täytyy nyt katsoa, kun sitten kuitenkin säätiedotuksen mukaan pikkasen pitäisi tuulen tyyntyä tuossa illalla 7-8 aikaa, niin pitäisi laskea jonkun verran tuo tuuli, niin mä vähän mietin sitä, että siihen on kuitenkin sitten loppujen lopuksi enää niin lyhyt aika ja
Et jos nyt ottais levon kannalta ja sit lähtis iltaa vasten meloa sitten, mutta täytyy nyt katsoa. Tilannepäivitystä sen verran, että kello alkaa olla aika paljon. 7:30 jo. Tässä on nyt vietetty koko päivä 8 tuntia tässä rannalla. Tuossa vähän heittänyt virveliin ja vähän kattonut tota netti toimii, niin mä oon katsellut tota vähän YouTubea ja on ollut todella tylsää tässä, mutta edelleen tota koko toi, en nyt muista vuonon nimeä, toi oli vuonon nimellä joku tommonen kuitenkin selkä tommonen niin täynnä tota vaahtopäitä, niin ei tonne tänään asiaa. Ja sit mä oon kattonut noita tota sääennusteita, niin aamulla siinä 6 aikaa niin kun näyttää tunti tunnilta ennusteet ihan hyviä, niin tota mä veikkaan, että mä etin tosta telttapaikan jostain. Ollaan siis tämmösen suon laidassa, eli ei oo mikään silleen aika muhkuraista tonttia tossa, niin tota teltta pystyy tuulen suojaan. Täällä on tosiaan tota kohtalaisen kylmä, mä oon vetänyt kaikki mahdolliset vaatteet tässä päälle ja tolleet. Ei oo silleen kauhean mukavat oltavat nyt ollut tässä. Kello on 21.30 ja meikäläinen menee tästä nukkumaan, koska tota ajattelin pistää kellon aikaisin herättää ja sitten tota korvatulpat pois korvista ja toivoo, että kohina on tota himmennyt ja lähden sitten ajoissa melomaan ja tota katsotaan 28 kilsaa autolle. En tiedä vedänkö putkeen kaikki vai mitä tapahtuu huomenna, mutta tota se nähdään huomenna. Ja tota, nähdään aamulla, niin kuin tota, ollaan aina ennenkin tehty. Toivottavasti ette karkaa mihinkään. Hyvää yötä! Huomenta vaan. Heräsin äsken tai tota, itse asiassa 1,5 tuntia sitten ja vähän torkuttelin kelloa. Kello on tota 6 tasan ja tuuli on onneksi tyyntynyt. Jonkun verran tulee, mutta ei silleen, että nyt pystyy meloa. Se on ihan hyvä ja homma on niin kuin silleen kondiksessa. Että pieni tihkusade, lämpötila on 4-5 astetta, tuulee tosiaan pohjoisesta, niin tulee vähän kylmempää ilmaa tänne. Ja, tota, niin etelässä tota, kaikki valittaa, kun on kuuma. Siellä on 30 astetta ollut melkein kai mittarissa ihan superhelteet. Ja täällä kun tää pohjois tuli puhaltaa, niin olosuhteet on erilaiset tälleen, mutta mulla ei silleen, että en mä täältä tänään niin kuin mihinkään varmaan pääse, niin tota, tai siis niin kuin ottaen huomioon tuon pitkän kotimatkan, niin tota, ei mitään järkeä niin kuin meloa tänään 28 kilometriä ja sitten mennä nukkumaan sinne autolle tai jonnekin, että tota, en mä kuitenkaan autolla kovin pitkälle pääsisi tänään, niin tota, vedetään nyt ihan rauhassa, normaali päivä. Tai silleen kuitenkin, että huomiseksi jää sitten kohtalaisen lyhyt matka enää. Niin retkipäivä tulossa siis. Ihan kunnon retkipäivä. Ja laitetaan tosta ihan ensimmäiseksi aamiaiset ja aletaan pakkaa leiriin ja lähdetään meneen. Vaahtopäät loistavat poissaolollaan. Ja tosiaan vajaa 2 kilometriä matkaa sinne tota Kuuvan kanavalle, joka on kapea ränni. Ja mä pääsen saarteen eteläpuolelle koko loppumatkaksi. Seuraavaksi tullaan aika mielenkiintoiseen paikkaan, nimittäin Kuuvan kanavalla. Ja tota, kyseessä on Suomen pohjoisin kanava. Tämä rakensi aikoinaan paikallinen asukas, semmoinen kuin Matti Kuuva. 1900-luvun alussa aloitti rakennustyöt, jotka kesti 10 vuotta. Ja kaveri teki ton paljaan käsin, tai no ehkä varmaan lapiolla, mutta ei ollut kuitenkaan koneita käytössä. Ja tota, kanava on 2-osainen, välissä on lampi ja tuo on 200 metriä pitkä ja vähintään 4 metriä leveä. Eli tota, ollut aikamoinen homma kaverilla kyllä siinä lapioiden homma tota, ja se lyhensi hänen venematkaansa 30 kilometrille. Periaatteessa ymmärrän kyllä, että miksi hän tuommoisen rakensi, mutta tota, joo. Aikoinaan tota,
hän peri siitä kanavan käyttämisestä maksuukin, niin sai sille vähän lisätuloja. Todennäköisesti niin kuin kalastuksen ohessa. Niin Mutta nykyään siitä pystyy livahtaa ihan maksutta, että mennään käymään. Kyllä huomaa, että oli sellainen 20 tunnin pakollinen tauko tuossa, koska kello 12 ollaan tultu melkein 14 kilsaa jo. Eli aika paljon. Aika paljon. Kyllä te varmaan videon pituudestakin osaatte jo päätellä, että mä vedän tänään autolle. Mulla Melota kulkee, tosi hyvä sää meloo, ja sitten toisaalta alkoi pikkasen niinku houkuttelemaan lauantai-illan sauna kotona, ja mulla on siihen täydet edellytykset. Mä melon tästä autolle, sitten käyn suihkussa jossain Inarissa tai Ivalossa, käyn kyselee, jos pääsis johonkin suihkuun, ja lähden ailemaan kotiin päin, mutta näin pois päin, mutta ei ole reissu vielä ohi. Ei ole reissu vielä ohi. Älkää sulkeko. Sulkeko videoa. On tää kyllä hienoja paikkoja, esimerkiksi tossakin toi kallio, niin ihan kuin olisi Lego-palikoista rakennettu. Tää alkaa olla kuulkaas tässä tää homma ja kiitos tosiaan sulle mahdottoman paljon, kun olit mukana seikkailemassa meikäläisen kanssa yksi meikäläisen vuoden kohokohtia, ja todellakin propsit teille jokaiselle, jotka katsoitte videon loppuun asti, ja kiitos siitä. Ja tää oli ihan huikea reissu. Kaikkia tapahtumia en enää muistakaan, kun tässä 7 päivää sitten tosta lähdettiin, mutta kuitenkin niin ehkä mieleenpainovimpia juttuja oli se kyynelvuono ja se päivä, kun saavuttiin sinne, oli aika tuulista ja ne sokkeloiset kohdat oli kuin koskessa olisi melonut. Ja tietenkin kaikki muukin kalat, mitkä saatiin pannulle ja kerrankin, ja huikeet leiripaikkoja. Ja kilometrejä tuli aika tarkalleen 106 kilometriä, eli sen verran mentiin 7 päivän aikana, tai oikeastaan 6 päivän aikana eilistä. Eilinen oli aika pitkälti vapaa päivä melomisesta, mutta kuitenkin ihan hyvä reissu saatiin aikaiseksi, ja monta hyvää reissua vielä tänä vuonna tulossakin, ja myöskin monta videoa teille katsottavaksi. Ja kiitos vielä tuhannesti tämän videon sponsori Villi Vesi, ja katsottuat linkit videon kuvauksesta vielä lisäinfot siitä asiasta. Ja pakko kiittää myös kanavan muita tukijoita, Cafetoria ja Tactical Foodback, jotka tukevat näitä meikäläisen reissuja. Ja ennen kaikkea kiitos sulle, joka katsoit tämän meikäläisen videon. Ja ei tässä voi muuta sanoa, mutta toivottaa hyvää kesäjatkoa. Ja muistakaa tekin seikkailla. Älkää välttämättä tulko tänne, jos se tuntuu siltä, että tämä ei ole se niin sun juttu. Mutta seikkailu voi aloittaa avaamalla kotioven. Niin sen kun pitää mielessä, niin elämästä tulee paljon mukavampaa. Kiitos sulle ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!